to a friend. Mitä te teette, lapset? Oi, kun nättiä. Oh boy. I got the three Christmas trees. Oh. Nukku just 2 tunnin päiväunet. Oh, this is a flower. Can I lift it? Okay, you want to try to lift it? Okay. Hey, it's on there. Good. Now I want to take what's left around here. Whoop. Whoa. Okay. Then can I make a ball from that? Oh, no. Not eat it, put it there. Oopsie. You want to put it on the. I want to eat it too. Oh, yours is a little bit too big to eat. Peppu syö taikinaa. Peppu. Eihän taikinaa syödä. Totta kai syödä. Oh. Ei se ole paha. Eikö? No mä meikin. Mistä sä oot oppinut syömään taikinaa? Mummilta. Oo. Oh. Kotti höpöjä. Mm-hmm. Yeah, not too big. Take a little piece of it. This is flour. Yeah. So I mix it here. You want to pound this down? Okay. Eat some yellow. Yeah. I have 3 Christmas. I mean, I have 4 Christmas trees and 1 ball. Whoa! I don't want any more. I want 1 more Christmas tree, but I want a ball. Can I have 1 ball? You mean you're putting lots of? This can be for you. What? This. Eat it? Yeah. Oh, can not we eat it? Yeah, but then when it's cooked, you can eat it. Okay. Bye, little bubble. Bye bye. Hi. Momenta. Yeah. Mä nukuin enemmän kuin Tiina. Yeah. Anna sen puhun. Meillä on uusi piano. Leikkipiano. Se on leikki. Ei se ole iso, se on pieni. Se on meidän. Se soittaa musiikkia. Mitä? Mulla on pieni tyttö, kenellä on patteri ja sillä on pieni pyörä ja se toimii itse. Se menee ympäri. Joo. Isolta tytöltä ennen tänään yöllä.
Joo, se on meillä jo. Joo. Ei. Vähän mä oon kuumetta. Mulla on vähän kuumetta. Joo. Isi on pipi. Mitä? Sanoit, isi on pipi. Isi, mun isillä on pipi. Joo. Me otetaan paha lääkettä vähän. Ja isi. Joo. Vähän meni vinoon. Joo. Joo. Ei. Meillä on, tietysti, mumma ja vaari lähettää mulle synttärilahjan, kun tulee jouluun. Pieno vielä täällä. Emme koskaan viedä se takaisin. Ei. Ja teidän lahjat on... Eppetin teidän lahjat mummilta opetan. Joo, kohta tulee joulu. Ne on kaikki paketissa. Kuusi? Joo. Joo. No, en mä tiedä. Me mennään Susanna luona luolle juhlimaan. Joo. Okei. Okei. Kun Tiina, mun isi, mun Tiina ja Tiina ja mun äiti menee kouluun, niin me voidaan mennä. Okei. Okay. Joo, se on ihan pitkä siellä vuorella. Ei. Pikku Jeesuksesta, kun se oli pieni poika.
Adventtikalenteri. Kaikki saa lahjoja. Jota voi värittää joka päivä. Se on hyvä. Eikö? Ei. Eikö mun mielestä siinä? Ei. On se varmaan? Tässä aat. Tässä odottaa pienet tonttut joulupukkia. On niin pimeet, ettei näe filma. Mikä sä oot, Eppu? Sä tonttu tyttö? Ootko? On nätit vaatteet. Mä en kato vähän, naurattaa kato. Vähän toista puolta poskia. Eikö sulla yhtään hymyiltä? Jännittääkö sua? Ja täältä tuli toinen ihana tonttu. On nätti. Ja vielä pomppiikin. No, missä Susanna on? Minna! Minna! Hymyile! Minna! Minna! Eikö täällä on hänet? Tuu tänne, Minna! Tuu tänne! Minna! Tänne! Tuu tänne! Sä oot täältä! Sä oot täältä! Minna! Minna! Hei, sun pitää olla, kun mä oon täällä! Minna! Joo, kaikki tontut sohvalle. Saanko mä pysyä pois? Eikö me mulla on vissiin niin huonot patterit, kun se on kauan ottaa ennen kuin se... Ai, on kivoja tonttuja, siellä on paljon. Minna! Auttaako se mitä? Minna, jos me otan tämän mustan lätkän pois. Minna! Äiti, tuu sinä tonttu! Et sä äiti tonttu. Minna! Voi rakastaa, kun Sanna minä. Minä vähän likemmäksi, kun mulla on niin leviä tämä linssi. Minna! Oi hei! Jopa tuli hyvä. Miten se noin kauan kesti? Minna, niin ihanaa! Minna! Minna, sinä myötäks Eppu sieltä? Ei! Näytäpä ruuestaan. Oli nyt Minna kyllästynyt. Minna kyllästyi päästä ja Minna jo. Hei, tonttu kävi. Hei, Minna. Joo, katsokaa tuonne ikkunasta, hei. Onko kurio? Se on joulupukki! Joulupukki, joulupukki, valko partaa, valko ukki. Hei, takaa, kaipa tässä, tankalainen pelkä. Oho. Ota meille pallotus, pukkalakki, karvanuttu. Täällä on myöskin kiltit lapset, kirkas silmät, silkoakset. Kiitos, kiitos. Voi olla. Onko se ollut pitkä matkapukilla? On, on ollut pitkä matkapukilla. Kuinka se joulupukki osaa tänne Taimenille asti tulla? Ja joulupukkihan on laihtunut. On se. Sä oot treenannut. Käynyt jumppasolilla. Hyvä. Moderni pukki. Onko siellä paljon kylttöä lapsia? No täällä on kuule niin julmettu määrä, ettei naru kuule sekaan sopii. Kattos vaan. Toisko lahjoja? On mulla lahjoja tuolla takana.
Mutta mä en oikein jaksanut kuin selkä vähän. Niskakin mennyt tässä, siksi mulla on vähän tällä tavalla, kun niska meni tuolla. Voi voi. Onko se jumalaisena nyt siellä? On siellä, korvat on aika kylmää. Niin. Ainakin paljon kylmämmä kuin täällä. Joo. Onko paljon paikkoja tänään? Pitääkö käydä monessa paikassa vielä? On tässä. Aika paljon. Tää on vasta toka paikka, missä mä käyn. Voi. Kyllä sitä on sitten kiertämistä. Menisikö noin tytöt yhtään sanoa pukille päivää? Päivää. Sitten ei se tuo lahjoa, jos ei päivää mene. No niin. Päivää. Peppa katso. Peppa, missä? Niin. Olisikaa täällä avuliasta tyyppi, joka voisi ottamaan näiden lahjojen tuomiseen. Mä hakemaan. Mä käyn sun mitot vaikka katsomaan. Mä oon pakettia tuolla noin. Niin. Saisiko niitä kukaan sisäpuolelle siellä? Onkohan se pukki saanut tiedon, että meillä on täällä tänne tullut vieraitakin. Kuin kaukaa, tuolta Kanarasta asti. Kanarasta saa? Joo. Ihan jalan. Siellä kyllä. Onko se pukki, onko se pukki kuuluu, että täällä on tullut? Täällä on mitä saa nähdä nyt, kuinkahan sen kanssa on niin paljon pakettia heti. Onko se tontut laittanut kaikki pukille valmiiksi? Pitää katsoa, kuka se osaa lukia, se on hyvä lukutaito. Siellä on hyvät silmät. Niin. Tytöt jompikumpi isosta tytöstä. Oletko nää laittanut noin valmiiksi kaikki? Kato, että ne on osaa lukia. Älä mitä, ne mistä sinä tiedät, onko ne sinulle varmasti? Se vetää Tiinalle. Jakako nää pukit näitä lahjoja? Tiina! Tässä kuva. Tiina, menet saattaa pukkia. Menkää saattamaan. Mene ovelle eppu. Onko se sattunut sulle? Kato, mitä näin on! Ihanoo!
on hieno hame. Ja Mikko sai kovan pelin. Ota nyt. Kenelle se paketti on, Juhani? Oi, kaikista suurin. Hyvä! Minna! Eihän se pääsekään tuolta mihinkään. Tässä on leikki. Tässä on leikki. Mut sillä on vähän fake naama. Ei. Kato Minna. Minna. Minna, hei katso. Soitu sammuu. Kaikki väki nukkuu. Väki nukkuu. Leikkeen vankien talot on huomioon. Täytyy jonkun filmata. Toista puolta. Mä en mä voi yhtä aikaa. Ei se osaa. Osaa se. Totta kai saat laittaa sen Liisalle. Mikäs? Mistä semmonen baby tuli? Kuka osti? Mummi osti sen, niinkö? Se on ihan pieni. Onko Tiinalla samanlainen? Sen nimi on Teddy. Teddy? Mikäs Tiina? No, näytäs Tiina kameralle, näytäpäs. Oh, mikäs sen nimi on? Oot saanut sille? Sen nimi on Eddie. Aha. Lyytti kirjoittaa. Vai lyylikö se oli? Voi ku ihanat pupujussit en tossa. Mikäs tässä oli nyt tää niinku se idea? Lyyti oli sen tiemu. Ja joo. Aa, et sä piti etsimisen. Niin. No tulee. Se oli kauhean tarkki. Aha. No se on. Noni. Joo, joo, kun jaksaa vaan puolta ilmaa. On mahtavat. Ja niin, sama veriseksi vielä. Eikö se ole hieno? Kaikki varmaan maskuu saman jalan sinne. Ja istuu ja tehdä kaikki. Minne, älä anna mun isä ottaa. Älä aukaisi tätä nyt, aukaisi tämän kotona. Tässä on ne tonne vaan. Ja Ruutti sai kirjan. Joo. Kiva, että mä saan lukea jotain. Voi helluma rempsareullu. Sä oot hienoa. Voi että kun on hieno rempsareullu. Ja siellä on suomalainen unijussi. Unijussi ja toinen. Unipirkko. Ootte te nyt sulosia. Ihan uusia nyt kaikki. Ootteko te ihan uusia nyt? Tässä on viien saisin tuo. On koira. On nätit tytöt. Kenelle sanotaan kiitos noista puvuista? Joulupukille. Aa. No niin. Joulupukin. Kuka on joulupukin rahoittaja? Tää oli vähän alttunut joulupukki. Älä paina, jos ei katso, kun kerran painaa, niin kyllä se sitten pysyy siellä katossa. Ai siis täällä se sitten. Tässä ollaan kotona jatkoilla. Oi kun nähti hame. Oh. Wow. Eppu.